Mä kehitän yritysyhteistyötä lasten, nuorten ja lapsiperheiden hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen teemassa. Tavoitteena on tuoda yhteen julkisen sektorin yritysten ja järjestöjen toimijoita ja löytää uudenlaisia liiketoimintaratkaisuja hyvinvointialalle. Konkreettisena esimerkkinä yrityksille meillä on HKS Prässi, jossa yrityksen tuotteille tai palveluille on tarjolla nopeaa käyttäjäpalautetta. Arvioitsijoina voivat toimia lapset, nuoret tai alan asiantuntijat. Tämän lisäksi järjestämme vuoropuhelutilaisuuksia teemaan sopivista julkisista hankinnoista.